Niin nyt ollaan täällä päivää, ollaan täällä Espanjassa ja Gran Canaria Mogan Radisson Blu hotellissa ovi. Käytävä. Naulakoita, vaatekaappeja, lisää kaappeja, lisää vaatekaappeja. Tallelokero, löytyy minibaari, löytyy vessa, mennään kohta sinne, mutta ei vielä. Sitten tällaisia juttuja, reppu ei kuulu siihen hintaan, vettä ei kuulu. Joo. Ja sitten, joo, tässä nää kuuluu hintaan, joo nää. Sitten vähän karkkeja. Iso sänky. Ilmastoinnin ohjaus. Volkkarin avaimet. Joo. Sänky, sitten telakkari. Peili. Siinä on sohva ja nojatuolia ja pöytää ja puheelintä ja taide. Ja lisää taidetta ja sitten tällainen huone. Tältä se näyttää. Näin. Mynttoneita. Niitä ei kyllä saa Suomeen, niitä ei saa kyllä Espanjasta. Sitten parveke. Parvekkeelta löytyy pöytä, 2 tuolia, pyyhkeenkuivasteline. Sitten löytyy aurinkotuoleja, löytyy hotelli, uima-allasalue ja itse hotella. Radisson Blu. Tällainen. Täällä on altaita uima-altaita, on toi iso. Tätä rauhallinen puoli. Se on se lasten alla ja tuolla on, niin se on yhden kerroksen alemmas. Kaikella näköistä siitä on. Joo, no eipä täällä sit on suklaata. Sormia ikävästi eteen, mutta suklaata löytyy ja ne ei kyllä kuulu sekään hintaan. Aamupala oli ihan hyvä. Eilen tultiin, oli kun lento myöhässä, kiva homma. En suosittele Sunclassia en kenellekään, mutta nyt. Nois. Nyt ollaan täällä tässä. Joo. Entä kun vessan pari. Ja WC:n esittely. Suihku. Ja amme. Ilmeisesti kaikissa hotellin huoneissa on suihku ja amme. Tällä layoutilla niin kuin silleen pyyhkeitä taas. Eiku onko tää kylpytakki? Joo. Se tulee naulakko tuolla, mutta siellä on vähän roujuja. 2 allasta on täällä kiva. Pyyhkeet. Siusten kuivaan. Peili. Tällä ei valo, mutta ei täällä on patterit lopussa, toi ei toiminut. Mä en kokeile. Sitten täällä on tää WC. Aika perusvessa, mutta kiva, kun tää on kyllä tosi tilava tää kylppäri. Joo. Ei kai se olisikaan vähän niinku muuta kuin se olisi vaan niinku hei hei.